Moi. Tuolla on näitä kaloja ihan älyttömästi. On paljon kaloja ja katsokaa missä me olemme. Mulla tuntuu varpaissa tää. Me olemme korkealla. Mä en kyllä tästä korkealla. Tai tästä. Tääkin on niin radikaalia. Oikeesti. Ja menkää kalat pois edestä. No niin, hyvästi sitten. Oikeestiko? Joo. Selvisit! Voi! Onko raikasta? On! Se oli ihanaa. Siis mä haluan tehdä sen uudestaan, mutta en nyt. Joo, minäkin tarviin ruokalevaa eka. Lähtikö kalat? No, eipä nää enää yhtään. Kiitos. Seuraavalla kerralla tästä. Vai. Se tuntui oikeasti tosi pitkältä se matka siinä hypyssä.